niin, Krister Savonen, voitto Ruotsista tänään. 2 maalia. Miten kommentoit? En tiedä, sitä on vähän itsekin opetellut lämäilemään tässä nyt tämän kauden aikana. Se on ensimmäinen lämärimaali varmaan 10 vuoteen, niin kyllähän se lämmittää. Oli ihan hyvä päivä tänään niin sanotulla klassikketjulla ja teitte monta maalia. Miten kommentoit sitä yhteistyötä? No, hyvä peli oli, mutta ei joukkueena. Tässä mentiin ja joukkueena voitettiin, niin täytyy olla siihen tyytyväinen, että ei Ruotsin kautta mene kuitenkin ihan joka päivästä herkkua. Miten sitten tästä eteenpäin sunnuntaita kohti, kun Ruotsi kohdataan uudestaan? En tiedä, huomenna aamulla käydään vähän kylpemässä hotellissa ja lähdetään kohti Ruotsia. Varmaan yhdessä kai treenit siinä ja en tiedä. Luuletko, että Ruotsi tulee sisuuntuneena sunnuntaina kotiyleisö eteen? Varmasti tulee 10 kertaa kovempaa kuin tänään, niin pitää vaan olla ereillä siinä, että se on taas ihan eri peliä.